tai mitä sanot Antti, jos lähdetään esittelyjen kautta sitten itse ohjelmaan? Näin mennään. Hyvä. Aloittelenko minä vaikka ensin tästä? Eli Antti Kaunisto on nimi ja tehtävänä prosessien järjestelmäkonsultti täällä Leanvarella. Olen ollut tässä jo alkuvuoden ajan täällä ja sitten sitä aikaisemmin olen fysiolain ollut tuotanto- ja logistiikan johtajana ja hoidin myös sitten laatu-, turvallisuus- ja ympäristöasioita. Joo, kiitos Antti. Ja tosiaan mun nimi on Petri Karjalainen ja vedän kaupan puolen myyntiä täällä Leanvarella. Ja ennen tätä Leanvaren sisälogistiikan aikaa, niin olin noin 10 vuotta tuolla kuljetuslogistiikan puolella näin kuljetusliikkeen elämää sekä sitten ihan tätä kuljetushallinnan, järjestelmäpuolen hallinnan elämää. Mutta hienoa. Nyt kaikki tuntee kaikki. Mä pistän tämän esityksen tästä näkyviin, niin sitä voidaan varmaan aloittaa. Näin, eli hyvä. Kaikki on valmista, lähdetään eteenpäin. Tänään siis tosiaan aiheena tämmöinen prosessien layout-muutokset, muutto ja digitalisaatio. Lyhyesti, jos sanotaan koko päivän hommasta, niin tästä webinaariaiheesta tarkoittaa sitä, että nyt katsotaan ihan aasta yöhön, että miten se muutos tehdään, ja sitten sen jälkeen, että mitä valtava merkitys sillä muutoksella oikeasti on. Eli me nähdään ihan konkreettisesti, miten tavarat on varastossa, ja miten ne siellä liikkuu, ja miten ne voisi siellä olla hallitun. Kyllä, nimenomaan miten paljon saadaan aikasäästöjä. Lähdetään taas tästä meidän perusvarastosta liikkeelle, eli siinä on tämmöinen peruslayoutti. On lavahyllyä tuossa ylhäällä, sitten keskellä pientavarahyllyä, pari automaattia. Vasemmalta tulee vastaanotto ja sitten tuollaisella U-lenkillä tehdään keräilyt ja oikealla alhaalla sitten pakkaus ja lähetyspiste. No nyt sitten sijoitellaan tänne taas kaiken näköisiä. Käydään vähän niin kuin läpi, että miten tämä yleensä ajan saatossa tämä homma, miten se ajautuu siihen huonoon tilanteeseen, no niin, miten se ajautuu siihen selviytymismoodiin. Meillä on tässä jälleen kerran näitä erilaisia nimikkeitä, X, Y, Z, ne käytiin jo eilisessä webinaarissa läpi, mutta vielä ihan lyhyesti, jos ei joku sattuu sitä kuuntelee, eli siis puheen otto kerro, että kuinka paljon niitä kerätään per kaikkien nimikkeiden määrät. X ja 80%, Y-nimikkeitä otetaan 17%, Z ja sitten viimeinen 3%. Sitten tähän on tullut uutena toi Z0, joka tarkoittaa sitä, että niitä ei ole esimerkiksi vuoteen tai kahteen vuoteen otettu kertaakaan. Ne on vaan jäänyt sinne jostain syystä. Jotain häntiä tällaisia. Sitten sen lisäksi täällä on myös sitä jätettä, mitä usein se prosessi kerryttää, ja sitten kaikkea muuta tavaraa. Siellä saattaa olla autorenkaita, harrastevälineitä, ihan mitä tahansa, joko yrityksen tai sitten työntekijöiden tavaraa tai omaisuutta, mitkä ei kuulu siihen logistiikkaan prosessiin eikä siihen bisnekseen millään tavalla. Joo, kyllä. No nyt sitten ajan saatossa homma yleensä ajautuu näin, että meillä on niitä X-nimikkeitä siellä ihan missä tahansa. Sen jälkeen meillä on myös näitä Y-nimikkeitä yhtä lailla niin kuin ajettu pitkin poikin varastoon sen kummemmin miettimättä, että miten nämä pitäisi oikeasti sijoittaa. Sitten mennään näihin hitaammin kiertäviin nimikkeihin ja sitten niihin, mitkä ei kierrä oikeastaan lainkaan. Miksi tässä usein käy näin? Eli ne tuotteet, mitä ei oteta lainkaan tai otetaan todella harvoin, ne on käytännössä tuossa ihan lähellä vanhalla paikoilla. Sehän johtuu sitten siitä, että nämä on joskus ollut hyviä nimikkeitä. Mm. Näitä on tullut ja mennyt, ja silloin näille on saatettu luoda niin kuin erppiin paikat, tai sitten näille on luotu paikat tuonne työntekijöiden päähän, josta ne muistetaan. Tossahan ne on aina ollut, siinä niitä on hyvä olla, ei kosketa niin. Ne on niin kiinteitä paikkoja. Ne on kiinteitä paikkoja. Ja silloin ei ole kerta kaikkiaan niin kuin edes välttämättä uskallusta tai ajatusta siitä, että hei, maailma on muuttunut, tuotteet on muuttunut, bisnes on muuttunut, nyt pitäisi miettiä, että tämä koko sijoittelu ihan uusiksi. Joo. Vaan on käynyt sitten näin. No sen lisäksi sitten siellä on tosiaan vielä näillä parhailla paikalla, kun siihen on helppo laittaa sitten kaikki ne renkaat, talvirenkaat odottaa syksyn rengasvaihto ja muuta vastaavaa. Tukitaan ne loputkin parhaat paikat ihan siitä niillä tavaroilla. Ja kun me saadaan se varasto tukittua ja käytävät tukittua, niin tukitaan vielä nämä aulat. No, sittenhän täältä puuttuu nämä jätteet, laitetaan nekin sinne. Niitä ei ole välttämättä jätehuoltoa lainkaan mietitty, miten se pitäisi hoitaa. Ja silloin kun jätettä syntyy, niin se on hyvä jättää siihen ja jatkaa muihin hommiin. Että joku muu. Silloin on aina paljon hommaa sillä joku muu. Tämä on tunnettu fakta. Mutta tämmöinen se tilanne voi olla, eli varasto on käytännössä täysin sekaisin ja se tuotesijoittelu on just niin päinvastoin kuin vaan olla ja voi. Pistetään tänne sitten keräyslenkki, eli nyt tässä mietitään, että kun tässä lähdetään hakemaan yksi monirivinen tilaus, sehän saattaa näyttää tältä se reitti. Tämä on pelkkää väistelyä, väistellään asioita tuolla auloissa, väistellään asioita käytävillä.
sen lisäksi me joudutaan sitten kiertelemään pitkin poikin, ei välttämättä muisteta tuotesijainteja. Me haetaan tuotteita, mennään siksakkia edes takaisin. Tästä tulee valtavan pitkä tästä kokonaismatkasta, että me saadaan se yksi tilaus kerättyä. Joo, siltä näyttää. Siihen kuluu ihan niin kuin hurjasti aikaa. Joo. Sitten kun lähdetään miettimään, että mitä tässä pitäisi tehdä, mitkä on ne stepit, että tuolta selviytymismuodista sekasotkusta päästään siihen tehokkaaseen selkeeseen. No ihan ensimmäisenä kaikki ne tavarat, mitkä ei oikeasti kuulu siihen bisnekseen, ne pitää ottaa sieltä pois. Se, että me lasketaan niiden tavallaan varastointihintaa vaan sillä, vaikka jaetaan lavapaikat ja otetaan kiinteistön kustannus, ja että joo, ei tämä maksa kuin muutaman euron kuussa, mutta ei se ole niin. Se maksaa kaiken sen hukan, mitä se aiheuttaa siihen prosessiin sillä, että se tukkii sen sijaintinsa siltä niin kuin parhaalta tuotteelta, mikä pitäisi olla siinä. Joo. Sitä ei kannata laskea sen tavaran varastointikustannusta, vaan sen yhden paikan, vaan miettiä kokonaisprosessia ja kokonaiskustannusta. Joo, kyllä. Siirretään ne pois sieltä. Noin. Sitten käydään kimppuun niihin Z0, eli sellaisiin nimikkeisiin, millä ei ollut minkäänlaista kulutusta. Ei ole käytetty välttämättä ainuttakaan ottoa vuoteen, kahteen vuoteen, kolmeen vuoteen, niin ne pitää saada sieltä pois. Mm. Ja tässä mennään sitten usein kipeäseen pisteeseen, koska nämä tuotteet saattaa olla täysin priimoja, ne ei ole millään tavalla pilaantuvia, mutta niissä voi olla kovastikin vielä arvoa ja euroja kiinni. Joo. Mutta sinänsä, mitä pitempään niitä tuolla pitää, niin sitä kalliimmat sitä varastointi käy, sitä enemmän ne aiheuttaa, vähän niin kuin ne muutkin tavarat, niin sinne kustannuksia omalla olemassaololla. Joo, kyllä. Otetaan ne sieltä pois. Mutta aika usein tässä käy vielä sitten sillä tavalla, että kuitenkaan kaikesta kallista me ei voida luopua. Se tullaan myymään vielä joskus, ainakin toivottilassa johonkin, jolloin silloin meidän pitää siirtää nämä vähintä häiritsevää sijaintia. Otetaan kaikki ne Z0, kerätään ne tuolta semmoiset nimikkeet, mihin ei koskettu reiluun vuoteen, ja siirretään ne johonkin nukkaan. Kun me on tämä kertaalleen tehty, siellä saattaa olla myös semmoisia tuotteita, että se yksi tuote valtaa kokonaisen lavapaikan. Ne on hyvin tärkeää tämän jälkeen vielä kertaalleen kriittisesti läpi, että jos sieltä kuitenkin voisi jotain heittää ihan meneen, kirjata alas, tai sitten tehdä näistä yhdistelemällä tällaisia sekalavoja, tiiviitä, korkeita lavoja, että saadaan se tilahukka, mitä tämä jämä aiheuttaa, niin mahdollisimman pieneksi. Kyllä. Niin pieneen nippuun, niin perälle ja ylös, että se mahdollisimman vähän häiritsee sitä kokonaistoimintaa. Sitten tulee tämä prestari ja siinä tehtävät analyysit aika arvoon arvaamattomaan tässä kohtaa. Eli nähdään sieltä, me tiedetään nyt meidän lavapaikkojen määrä, sitten me tiedetään analyysien pohjalta, kun prestari on tehty, että kuinka paljon meillä on niitä X, Y ja Z-nimikkeitä. Niin lähdetään sitten kattoon täältä varastosta, valitaan sieltä parhaita lattia ja ykkösarjan paikkoja, riittävän määrä näille meidän tulevalle nimikkeen sijoittelulle. Tämä on tosi olennainen homma, että mietitään se, millainen se keräyslekki tulee olemaan ja mikä on se oikea sijoittelu näillä meidän paikoilla. Mistä me kerätään ne X-t, mistä me kerätään nyt, mistä me kerätään sitten nämä vähemmän otetut. Joo. Mietitään se sinne ja mallinnetaan se käytännössä sinne digitaaliseen varastonhallintajärjestelmään, jolloin sitten niin kuin järjestelmä on olemassa kartta virtuaalisesti, mihin se rupeaa sitten tuotteita paikottaa. Joo, kyllä. Usein, jotta saadaan nopeammin tehokkuushyötyä, niin tässä alussa kannattaa jo manuaalisesti siirtää ainakin kaikki hitaasti kiertävät pois niiltä parhailta alueilta, jotta sitten varastohallintajärjestelmällä on tilaa tuoda sitten ottokertojen mukaan sijoitella niitä tulevia X-nimikkeitä parhaille paikoille. Niin just, kyllä. Eli ensin ainakin siirretään nämä hitaat kamat täältä pois. Ei jäädä odottaa sitä, että näille kertyy vähän ottoja ja järjestelmä huomaa sitten vasta joskus vuoden päästä, vaan tehdään tämä homma heti. Ja sitten annetaan se järjestelmälle valta, järjestelmä sijoittaa nämä X-nimikkeet parhaalle paikoille. Myös tätäkin voidaan tehdä ihan heti, jos halutaan niin maksimaalinen starttihyöty. Voidaan tehdä manuaalisesti, mutta järjestelmä tulee hoitamaan sen myös automaattisesti. Sitten laitetaan vielä Y tuonne omille alueille. Jatketaan tätä hommaa niin kauan ja annetaan järjestelmän hoitaa se asia, että varasto tulee sitten näyttämään tältä. Joo. Nyt meillä on siellä kaikki tuotteet omilla alueillaan, siellä missä niiden pitääkin olla. Joo, sehän näyttää paljon siistimmältä. Tämä muuttuu niin kuin huomattavasti. Joo. Ja tosiaan ne ylimääräiset kamat, ne ei tänne kuulu. Nyt siellä ei ole enää autokrekkaa, eikä veneitä, eikä muitakaan vastaavia. Ja sitten käydään tuon jätteiden kimppuun. Eli se on myös jälleen kerran semmoinen asia, mitä mä aina painotan, että älkää unohtaa sitä. Eilen käytiin paljon läpi sitä, että jäte pitää siivota sieltä vastaanotosta. Siinä on pitää ottaa tuotteen ympäriltä jäte pois niin paljon kuin se on suinkin varastoinnin kannalta ja turvallisuuden kannalta mahdollista. Ei totta kai niin, että se tuote sitten leviää ilman minkäänlaista sidosta sieltä hyllystä tippuu
kuin päähän, mutta niin kuin mun järjen ja maalaisjärjen puitteissa. Mutta kun tämä homma on mietitty, että missä se prosessi sitä jätettä tuottaa, niin sitten sijoitetaan niihin pisteisiin nämä keräysastiat. Ja sen jälkeen siivotaan sieltä hallista kaikki muu jätekeräys ja jätepiste pois. Ja sitten vaan kurja järjestys, sitä ei sallita, että jätettä on missään muualla. Kun se jäte tulee jostain prosessista käteen, niin sen jälkeen se putoaa johonkin näihin keräyspisteisiin ja piste. Sitä ei saa syntyä enää tukkimaan prosessia, käytäviä auloja, hätäpoistumisteitä, siltoja, ei yhtään mitään. Se pitää niinku huolehtia, että se on sitten noissa ja ton jälkeen sitten puristimassa etätsi. Joo, ja toihan on työturvallisuusasiakin. Tämä on jälleen kerran siitäkin, kyllä. Jos se on kasattu sinne hätäpoistumistiin ja rupeaa halli palaamaan, niin huolehti käy. Joo, kyllä. Mutta tässä ollaan nyt sitten tehty jo aika isoja asioita. Osa on tehty itse, osa on tehty, tai järjestelmä on tehnyt. Mutta sitten mennään vielä yhteen asiaan, ei unohdeta näitä vapaita lattia-alueita. Eli mä en ole ainakaan nähnyt kauhean montaa toimivaa parkkipaikkaa ilman, että siellä olisi merkitty ruutu. Se ihan sama homma, se ihan sama ihminen, mikä menee hakemaan sieltä marketista illalla ruokakassia, niin se ihan sama ihminen hoitaa täällä päivällä duunia. Jos ei ole selkeitä merkittyjä paikkoja, mihin kuuluu tavarat, vaikka vastaanotossa, mihin alueelle ne lempataan ne kuormat tyhjäksi, tai sitten missä me tehdään se prosessin pakkausvaihe, tai mihin me sitten saadaan valmiit pakatut tuotteet, niin sitten ne rupeaa vaan, jos ei näitä ole tällä tavalla merkitty, tehdään se teipillä tai maalilla, niin sitten ne jää milloin mihinkin, ja tämä homma lähtee taas käsistä. Kyllä. Ja sitten tämän lisäksi, että me saadaan tavallaan nämä perus tavaravirramassapaikat, no myös merkitään, kuten jo aikaisemmin sanoin, no jätehuollon pisteet, että mihin ne roskikset kuuluu, missä tämä jäte niin saa toimia ja missä se ei saa toimia. Kyllä. Ja tämän lisäksi, mitä tähän ei ole edes piirretty, mutta sitten paikotetaan vielä muut työkalut, kuljetusvälineet, laitetaan vaikka trukeille ruudut, että silloin kun sitä trukkia ei käytetä, niin se jätetään sinne parkkiruuduun, joka on semmoinen sijainti, että se ei tuki meidän käytäviä, ei tuki auloja eikä muita alueita, vaan se on sillä tavalla kaikkien saatavissa, se on aina sieltä ruudusta löydettävissä, se trukki tai pumppukärry tai pässi, mitä ikinä sitten varastossa liikutaankin, tai vaikka keräyskärryt, mutta niilläkin on se oma merkitty ruutu. Joo. Ja ne tavarat on sitten siellä, silloin kun niitä ei just käytetä. Niin, kyllä. Piste. Jälleen kerran. Kurjajärjestys, se on tosi, ilman sellaista tämä homma ei rokkaa. Pitää olla kurja, pitää olla säännöt, ohjeet ja sitten kuri. No nyt katsotaan sitten, että usein jos me tehdään tämmöinen varasto, että siellä on sekä järeätä materiaalivirtaa että sitä pientavaravirtaa, niin on mielekkäämpää tehokkuuden kannalta jakaa se kahteen. Kerätään se pientavara ensin ja sitten sen jälkeen kerätään mahdollisesti se niin lavapuolen keräyslenkki siihen ensin alle ja sitten otetaan se pientavara siitä valmis kerättynä lavan päälle. Joo, kyllä. Jolloin me saadaan tästä sitten pari lenkkiä. Me tehdään nyt ihan samat otot, mitä me tehtiin siinä äskeisessä, koska mitähän täältä ei näitä aktiivisia tuotteita poistettu, ne vaan järjesteltiin uudelleen. Tehdään samat kosketukset, kun tehtiin siinä punaisessa pitkässä lenkissä. Kerätään pientavarat tästä, kerätään lavatavara tuosta vierestä ja viedään ne pakkaamaan ja hommaan kunnossa. Nyt kun tehdään pikku vertailu, tämä on niin kuin se tuleva tilanne, se hyvä tilanne, ja tämä oli se vanha tilanne. Joo. Näitä kun tässä miettii, että miltä tämä homma näyttää tehokkuuden ja ajankäytön kannalta, niin siinä on aika valtava ero. Niin, ja kumpaa duunia itse tekee. Niin, kyllä mä tuota vihreätä linjaa mieluummin kävelisin. Kyllä. Hyvä. Tuossa oli niin kuin aika lyhyekkäästi se, että mitä ja missä järjestyksessä, eli korjaavia toimenpiteitä, poistetaan ne ylimääräiset tavarat sieltä, koitetaan päästä eroon niistä kiertämättömistä, joiden elinkaari on jo loppunut, se tolla tuotteet. Ja jos tekee liian kiertä, niin siirretään ne ainakin sellaiseen nurkkaan ja ylös, että ne ei haittaa siellä mahdollisimman vähän. Ja sitten vielä tehdään niistä sekalavoja, koska se löydettävyys ja keräilytehokkuus ei ole niissä mitenkään olennaista, kun niitä otetaan kerran vuodessa, jos sitäkään. Se voi olla, että niitä ei välttämättä tulla ottaa seuraavaan 10 vuoteen, mutta ne on nyt sitten siellä, ne ei haittaa enää meidän prosessia. Laitetaan tämä tuotesijoittelu kuntoon, hoidetaan se jätehuollon sijoittelu, tehdään koko layoutista hyvin selkeä. Merkitään hyllyt, merkitään lattiat, merkitään kaikki alueet, missä jotain tavaraa tai siihen logistiseen prosessiin liittyvää asioita, työkaluja tai muita on. Kaikki on merkitty, ihan fyysiseen varastoon. Sitten otetaan tämmöinen digitaalinen varastohallintajärjestelmä, jolloin tämä ei ole enää mutun tai fiiliksen pohjassa, että miten ne tuotteet sijoittuu, vaan se järjestelmä hoitaa sitä joka ainoa päivä, joka ainoa tunti. Jokaisesta vastaanoton täytystä, jokaisesta resepsistä aktiivin täytystä, se hoitaa sitä, että se pysyy tuossa, saadaan tehokkuus hyöty. Mikä se meidän työkalu sitten on, millä tämä työ yleensä niin aloitetaan asiakkaan kanssa? Tässä on tosi tärkeä homma, niin kun jos mietitään tätä kokonaismuutosta, niin ottaa vaikka Lean 6. Okay. Se on semmoinen hyvä apuväline, että
siitä löytyy valtavasti tietoa netistä, miten se toimii, mitkä on ne stepit, että siihen päästään ja miten sitä sitten valvotaan ja päästään niin kuin homma standardoimaan, miltä tämä varasto ja prosessi pitää näyttää. Joo, kyllä. Suosittelen sen käyttöönottoa ja siihen tutustumista, eli Linkus.S. Joo. Kattokaa tuota, mistä on kyse. No niin, nyt ollaan tehty nämä ja sitten mennään siihen seuraavaan, että miten paljon tämä sitten oikeasti niin kuin vaikuttaa. Tätä eilen jo pikkuisen sivuttiin, että mä tein tällaisen tahtiaika-animaation, ja jotta homma olisi riittävän selkeätä, niin tein tästä animoidusta varastoympäristöstäkin vielä huomattavasti pienemmän ja selkeämmän kuin mikä toi äsken. Eli nyt me nähdään niin kuin semmoinen varasto, jota ei ole vielä järjestetty, kyllä, miten siellä aika menee mihinkin vaikka keräykseen, ja sitten versus tämmöinen, mikä on hyvin järjestyksessä ja ohjattu. Joo, tässä on nyt nimenomaan se idea, ja pääsin tosiaan, kun tein tätä demoa, niin yllättää jopa ittenikin, että miten valtava ero näette kahden maailman. No niin. Se alkuperäisen ja sitten optimoidun maailman välillä niin muodostuu. Joo, kyllä. Eli se, miten tästä olennaisia huomioita, niin tässä on tosiaan pitkät hyllyvälit. Ei ole välttämättä mietitty, että siellä olisi tällaisia niin oikopolkuja ja shortcutteja, mistä päästään vaihtamaan kesken keräily käytävältä toiselle. Joo. Vaan aina pitää kiertää tuolta päästä. Joo, kyllä. Tämä on monesti se lähtötilanne, että on tehty pitkiä käytäviä, että saatu paljon tilaa kaikki hyllyvälit käyttöön. Sitten ne tuotteet on tännekin ripoteltu aika lailla satunnanvaraisesti, ihan miten sattuu. Ihan jälleen kerran täällä on samat äksyt ja set-nimikkeet ottokertojen mukaan. Sitten tullaan tekemään siihen optimointi. Tehdään ensinnäkin tämmöisiä niin kuin oikopolkuja. Ja näin, että suinkaan tarvitse olla lattiasta kattoa, että se koko hyllyväli on katkaistu. Vaan se voi olla, että ne on nimenomaan sen korkuisia alikulkuja, mistä pääsee keräilyyksiköllä. On se sitten kärry tai pätsi tai pumppukärry, pystyy vaihtamaan käytävältä toiselle. Mutta olennaista on se, että joka kerta kun käytävän vaihdos tehdään, niin sitä ei tarvitse tehdä sieltä pitkänpään kautta, vaan voidaan pujahtaa niin jostain välistä toiselle käytävälle. Kyllä, joo. Sitten tälle on mallinnettu noin olennaiset oikeat alueet näille tuotteille, ja sitten järjestelmä on huolehtinut siitä, että tuotteet oikeasti on niillä alueilla. Joo. Ja nyt sitten kun lähdetään tätä hommaa demoilemaan, niin tehdään tähän tämmöiset viivat, siirtymämatkat tahtiaika-animoinnille, että nyt kun lähtee sitten kello käymään, me sijoitetaan molempiin varastoihin, kaveri tekee keräyslenkkiä, ja aina kun yksi aikayksikkö pyörähtää, niin kaveri saa liikkua tuommoisen keltaisen väliin. Eli ne on siis yhtä nopeita kaverit? Ne on yhtä nopeita, yhtä tehokkaita. Niissä ei ole siis niinku sellaista eroa, että toinen olisi laiskempi tai toinen parkua. Ne on aivan yhtä tehokkaita kavereita, mutta tässä nyt sitten laitetaan kaverit matkaan. Joo. Ja tässä nyt nähdään aika pian sitten jo heti se, että optimoidussa ympäristössä niin kaveri pääsi melkein heti tuotteeseen kiinni. Niin, kyllä. Toinen lähti kävelemään tuota hyvin pitkälle takalenkille etsiin sitä ensimmäistä. Joo. Ja tässä on nyt sitten nähdään, että kuinka paljon nopeammin enemmän saadaan ottoja sillä ihan samalla kulkemisvauhdilla, samalla ajovauhdilla. Mennään sitten kärryn kanssa tai millä tahansa siellä liikutaan. Niin ensimmäinen kaveri oli tässä kohtaa jo saanut yhden lenkin valmiiksi. Okay. 30 tahtia se sai 11 ottoa. Toinen on ehtinyt pitkällä käytäväreitsuinen tekemään vasta 2 ottoa. Joo, kyllä. Aika huikea ero tässä vaiheessa. Tässä on niin kuin aivan uskomaton ero. Et vaikka se tuossa äkkiseltään näyttäisi, että eihän tuossa nyt, mä nyt sanoisin, että 30% meni sen enemmän aikaa. Niin. Mutta kas kummaa, se on ihan aivan niin kuin puhutaan valtavista eroista. Joo. Toi oikoreittien niin kuin merkitys näyttää olevan tuossa aika iso, että se kaveri tosiaan pääsee nopeasti hyllyvälistä toiseen. Joo, kiertää, kyllä. Että sillä pystyy puikkelehtimaan tuolta niin kuin hyvin nopeasti, varsinkin kun on tuommoinen tiivis X-alue, että kokonaisnimikemäärästä on kohtuu pieni osuus, se, mikä muodostaa paljon ottoja. Joo. Niin silloin on tosi olennaista, että ne saadaan niin kuin mentyä semmoisena selkeänä, vähän niin kuin S-muotoisena keräilylenkkinä, tehtyä ne kaikki kosketukset tuotteille. Joo, kyllä. Ja se, mitä tässä ei oteta edes huomioon, tässähän molemmat kaverit niin kuin liikkuu vaan suoraa lenkkiä, vapaata lenkkiä, lattiaa pitkin. Joo. Mutta nyt kun me päästään tavallaan optimoidussa päästään maaliin, tämä sai nyt 90 tahtiaisessa 33 ottoa, niin toinen on tulossa ekalta lenkiltä vasta ekaa kertaa. Niin, se on vasta ekalla lenkillä. Niin, kyllä. Se sai 11 ottoa. Mutta todellisuudessa tilanne on vielä paljon tätä pahempia. Eli yleensä tässä optimoimattomassa paikassa joudutaan tekemään tilaa, joudutaan väistelemään kolleja, joudutaan hakemaan trukkia, nostaa sitten tätä ylhäältä se tuotetta. Kyllä. Ei sitä voi vaan poimia tästä vierestä, joo, niin kuin se tehdään taas sitten optimoidussa ympäristössä. Niin, eikä siellä ole jätteitäkään edes. Siellä on, niin ei mitään. Kyllä, eli oikeasti vaikka tässä me saatiin tämmöinen kevyt kolminkertaistuminen keräysteholle. Joo. Oikeasti niin, se on vielä paljon enemmän. Joo. Riippuu tietysti siitä, kuinka pahassa tilassa se on niin kuin ennen optimointia, kuinka täynnä se on sitä väärin sijoitettuja tuotteita,
miten ne on sijoitettu väärin, onko siellä sitten nimenomaan jätteellä ja muilla tuotteilla vielä tukittu kaikki ne keräilyiden, että joudutaanko tekemään valtavasti nostoja, onko vaikka nostokalustosta pikkusen niin kuin pulaa, että joku tekee sillä trukilla justiinsa lastauksia tai jotain muita, kerää joutuu odottelemaan 5 minuuttia, että saa sen se koneen käyttöön. Niin, kyllä. Niin tämähän olette tehnyt siinä ajassa jo 10 lekkiä yhtäkkiä tämä hyvässä ympäristössä. Joo. Tässä on iso ero. Tämä kannattaa oikeasti sisäistää, tämä X, Y, Z. Niin, ja sitten se, että varasto on siisti, niin se on ihan valtava. Joo, aivan käsittämättä. Sitten nyt vielä yksi huomio tästä, eli näiden kahden välillä, nythän nämä keräs vain yhtä tilausta. Joo. Mutta jos me tehtäisiin niin, että tämä otettaisiin mukaan vielä järjestelmähtö ryhmäkeräys, että optimoitu kaveri lähtee keräämään samalla lenkillä 3 tai 4 tilausta, miten paljon se tavaraa pyytiin mahtuu, niin on tutkittu, että tämä lisää vielä niin 30-50% sitä tehoa vielä ennen. Isoja lukuja. Oh, aivan valtavia lukuja. Et monesti noissa perestarikäynnissä huomaa sen, että siellä on niin kauhean sutina päällä tekemistä, kaikki painaa hikipäässä hommia, mutta sitten kuitenkin se varaston kokonaistehokkuus, se indeksi, mihin tullaan vielä tulevissa webinaareissa hyvin palaa ja katsotaan, kuinka paljon se oikeasti maksaa, jos se on niin hyvin pieni perus se, että se nousee niin sille keskimääräiselle referenssitasolle, missä se pitää olla. Niin siinä puhutaan ihan valtavista säästöpotentiaaleista. Siinä on varmaan se vanha totuus, että eihän kukaan niin tahallaan tee hitaasti tai huonolla tavalla. Ei. Ne on vaan sellaisia opittuja tapoja, että näitä on aina tehty. Kyllä. Ja tälleen se päivä alkaa ja tälleen se loppuu ja sitten tulee seuraava. Joo, kyllä, ja mä oon koko päivän painanut tässä ihan täysin, mä oon tehnyt hyvin mun työni, mutta kas kummaa, sitä suoritemäärää ei kuitenkaan sieltä päivän aikana kauheasti kertynyt, kun se on mennyt siihen kaikkeen muuhun, se on mennyt siirtymiin, väistelyihin, täyttöihin, tämmöisiin tiivistyksiin, tilan tekemiseen, kaikkiaan sellaiseen ylimääräiseen, mikä siellä prosessissa ei saisi kerta kaikkiaan olla. Joo, kyllä. No nyt sitten sama kuva, materiaalivirran tehokkuus ennen, tässä on nyt tämä kaunis sekalainen kartta. Joo. Ja virtauksen kuva on tosiaan hyvin tämän näköinen. Eli mennään kapeasti, putkilehditaan pitkin poikin, tehdään väistöjä, väistellään tuotteita, väistellään jätettä, väistellään kaikkea. Koko homma on pelkkää väistelyä. Joo. Ja sitten käytännössä se näyttää ihan justiinsa siltä, niin kuin se on tässä kuvassa. Tässä on selviytymisvaraston ihan henkilöisesti munottavia kuvia. Niin siitä alkutilanteesta, mistä lähdettiin silloin tilannetta korjaamaan. Joo. Ja sitten kun se näyttää käytännössä paperilla tältä, niin se näyttää myös sitten todellisuudessa tältä. Joo. Eli nyt tässä kuvassa on nähtävissä ihan ne kaikki samat asiat, mistä mä just tuossa äsken kävin läpi, niin ihan fyysisesti. Ensinnäkin kaikki näkee tuolta vasemmasta yläkulmasta, siellä on nyt käytävät auki, siellä on aulat auki, siellä on tuotteet, mitkä ei ole hyllyssä, ne on omilla paikoillaan. Ja tuolla näkyy myös sitten vielä tuo vasemmassa yläkulmassa tuossa sen kuvan alapuolella tuo jäteryhmä, eli siinä on selkeä tuommoinen neliapila. Siinä otetaan se muovijäte, pahvijäte, energiajäte ja sekajäte yhdessä pienessä alueessa. Kaikki mitä tuossa lempausalueella syntyy, se kerätään heti siihen. Joo. Se ei leviä mihinkään muualle. Ja se otetaan nimenomaan pois ennen kuin se tuote lähtee tuonne prosessiin. Sitten tuolla on taas tuossa oikealla alhaalla tuo pääkäytävä, siinä näkee tuommoinen jätesäiliö ja sen alla on musta ruutu, eli se on sinne käytävälle paikotettu. Tämä säiliön paikka on justiinsa tässä. Joo, kyllä. Ja se ei ole silloin minkään muun käytävän päädyssä, vaan se on tossa. Niin, ja pisti jälleen kerran. Joo. Ja sitten mennään vielä siihen, että on digitaalinen varastohallintajärjestelmä, joka hoitaa nimenomaan automaattisesti sitä X-paikotusta. Kyllä. Hoitaa sen, että ei tarvitse etsiä tyhjiä ruutuja, vaan se tietää, missä ne on, ja se vastaanotosta tai reservitäytöstä sijoittaa tuotteet heti oikealle paikalle. Ja kaikilla tuotteilla on yksikkö, sen tuotteen varastointi monikerroilla on yksikkö, ja ei tiedetä vaan niin sen tuotteen pääsaldon yhtä lokaatioa, vaan tiedetään joka ainoan yksikkö, missä sitä samaa tuotetta on sijainti. Juu. Eli meillä ei enää käy niin, että meillä hukkuisi, että meillä on ollut 15 lavaa, ja okei, 8 löydettiin, mutta ne on vaan hävinnyt johonkin ne muut, vaan me tiedetään ihan tarkasti, missä ne tuotteet löytyy. Joo. Eli tässä vielä kertaalleen virtuaalimaailma. Ja fyysinen maailma pitää näyttää just siltä ihan samalta. Joo. Ja eikö toi virtuaalimaailmakin, toi kartta, minkä tuossa äsken näytit, niin eikö tämäkin mallinnata sinne VMS-ratkaisuun ihan tollasenaan, eli sä pystyt näkemään sen kartan myös siellä? Ja kyllä. Siellä on kaikki ne hyllypaikat, kaikki hyllyalueet, käytävät, massapaikat, muut, missä tuotteet liikkuu, ne on mallinnettu sinne. Joo. Eli sieltä sitten tosiaan niin kuin, vähän niin kuin suunnistaja, ne pystyy liikkumaan hyvin nopeasti, ihan operaattorin tunteja varastonsa, että missä ollaan, mutta tosiaan
se kartta mallinnetaan sinne järjestelmään ihan tällä tasolla. Joo, kyllä. Mitäs tuossa, kun tuossa näkyy toi seuraavalla sivulla tämä kuva tästä tabletin käyttöliittymästä? Et jos tätä nyt vertaa vielä tuolla varastossa tekemiseen, niin että sulla on paperikeräyslistoja versus sitten ohjelmistolla ohjattu keräysrundi esimerkiksi, niin mitä, ennen kuin sille kierrokselle edes pääsee sinne varastoon keräämään, niin eikö tuolla iso vaikutus ihan sen työn ohjaukselliseen, töiden jakamiseen ja kaikkeen siihen niin kuin työhön, että se, kun paperilla tehdään, niin sinunhan pitää hirveästi miettiä ja ajatella. Ja se on nimenomaan, että nyt puhutaan jo siitä työstä, mikä on sen prosessin ulkopuolella, niin kuin se, tavallaan se järjestelytyö. Eli tilanne on nimenomaan näin, että järjestelmä hoitaa siitä tilausmassasta, mitä sieltä herkistä valuu. Joo. Se automaattisesti tekee niistä valmiit keräystyöt ja sitten jakaa ne sillä tavalla aikataulutetusti, on ne sitten sen kuljetusfirman tai jonkun muun noutoaikataulun mukaan tekee niistä valmiita lenkkejä. Ja sitten vielä, että hoitaa sen yhdistelyä, että ne materiaalivirrat sieltä lavapuolelta ja pientavaran puolelta niin kohtaa toisensa yhdistely- tai pakkausalueella oikea-aikaisesti. Joo. Ja nimenomaan semmoinen papereiden pläräys, se jää siitä hommasta pois, kyllä. Kaikki siihen hukattu järjestelyaika. Joo, ja se ei edes näkynyt tuossa tahtiaikan demossa, niin kuin sanoit. Ei, se ei. Se on siihen. Kyllä. Joo, eli se vaikuttaa niin kuin monella eri alueella ja monella tasolla siihen tekemisen määrään. Joo, kyllä. Ja sitten just se, että varastopäällikölläkin tai varastoesimiehelle, joka yleensä tekee sitä papereita, ja se katsoo, että mitä tänään kerätään, Joo. Mitä meillä tulee tänään sisään, mitä meillä on tänään jälkitoimituksia. Kyllä. Se saattaa niin kuin kymmeniä ja satoja slaideja paperia selata ja miettiä sen kynän kanssa, että mitä me tänään tehdään. Joo. Se jää siltä pois. Niin, kyllä. Se ehtii niin kuin miettiä ja kehittää merkityksellisiä asioita, eli tätä layouttia, sijoittelua, tulevia tiloja, mahdollisesti automaation lisäämistä, muuta, kaikkia tällaisia asioita. Joo, käyttää niin kuin aikaisemmin siihen eteenpäin vielä. Joo. Se ei ole vaan sitä rämpimistä. Niin, kyllä, selviytymistä, kyllä. Mitäs sitten tämä jäteasia nyt noussut monta kertaa eilen ja tänään tässä esille, ja se on niin kuin heittämättä tärkein tai tärkeimpiä asioita. Mutta miten se sitten ratkaistaan, että jos on semmoinen tilanne, että ne jätteet aina vähän niin kuin jää sinne, että ne ei kenenkään vastuulla, ja niihin tekijät unohtaa ne sinne, tai sitten ne työkiireet ja ohjeet niitä vielä, niin miten se niin kuin varmistetaan, että ne jätteet sieltä, onko se jonkun tietyn vuoron vastuulla, vai mikä siinä on se parasta vai? No se pitäisi mun mielestä niin kuin laittaa, jos jaetaan prosessi osiin, että joku hoitaa vastaanottoa kertaa, joku hoitaa taas keräystä, joku hoitaa pakkaamoa. Nimenomaan se, joka hoitaa sitä prosessia, hoitaa myös sen prosessin tuoman jätteen. Niin. Ja se voi olla, että se tarkistus tehdään vaikka sitten tuossa liikuusessa, tehdään semmoinen, mahdollisesti rakennetaan siihen pieni koulusjärjestelmä, että kun indeksi, että kaikki asiat ja hommat on just paikallaan niin kuin pitää, niin silloin sitä tulee pikkusen hyvää siihen myös se kuukausipalkan päälle. No niin, okei. Okay. Se rupeaa kummasti motivoimaan, eikä tarvitse olla mitään isoja summia. Joo. Mutta sitten kun se rakennetaan vielä sillä tavalla ovelasti, että jos yksi mokaa, niin kaikilta lähtee se bonus, niin siihen tulee vielä tämmöinen niin, tulee niin kuin tiimi. Miellyttävä tiimipaine, mikä ajaa vielä enemmän niin kuin noudattaa niitä sääntöjä. Joo, tuo oli hyvä, tuo miellyttävä tiimipaine. Kyllä. Sen kanssa on hyvä. Positiivinen takatuuli. Joo, kyllä. Joo, mites tässä vaiheessa voitaisiin ehkä pitää pieni tauko siinä mielessä, että jos siellä kuulijoilla on tullut kommentteja tai kysymyksiä mieleen, niin tosiaan chatin kautta niitä on hyvä tässä laittaa ja voidaan niitä ottaa sitten tässä vaiheessa. Mutta sen aikaa, kun odotellaan kysymyksiä, niin mä itse asiassa keräsin tuossa pari nostoa, mitkä jäi mieleen tästä sun tarinasta tässä. Ehkä niin kuin se kurja järjestys, mitkä mainitsin, siitäkin itse asiassa puhuttiin eilen. Niin se varmasti tulee sen Lean kuusessa myötä myös vähän niin kuin automaattisesti tulee uudet tavat toimia. Mutta mikä siellä on sitten hyvä tapa pitää sitä viikkotasolla, että se huomataan, jos niistä järjestyssäännöistä tai sovituista asioista ruvetaan lipsumaan? No se on ihan näin, että vaikka se varastoesimies kiertää sitä varastoa tiettynä päivinä tai aina päivän tai vuoron päätteeksi, käy katsomassa ne alueet, siellä voidaan merkitä niin kuin vaikka Lean kuusessa ne semmoiset taulut, tavallaan ihan kuvalliset ohjeet, mitä tämä homma pitää näyttää aina tiettyyn kellonaikaan. Joo, missä saa olla tuotteita, missä ei saa olla tuotteita. Miltä tuotteet pitää näyttää esimerkiksi lavoilla, että ne ei ole vaan sikin, sokin tai pinossa, vaan ne on just kantti kertaa kantti selkeissä pinoissa. Lavat kulutetaan niin kuin kerros kerrokselta. Kaikkia tämmöisiä pieniä asioita. Joo, kyllä. Koska ihan pelkästään sekin, että sitä ei mietitä, että jos se kulutetaan semmoiseksi puolipyramiidiksi, se on todella vaikea niin kuin laskea silloin, että kuinka paljon tässä on tuotetta jäljellä, Joo. Jos pitää tehdä vaikka inventaariota tai saldotarkistusta. Mutta kun sä kulutat valmiita kerroksia ylhäältä alaspäin,
tähän menee vähän detailitasolle, mutta silloin inventoinnissa sä näet heti, että okei, kerroksen monikertoja, mulla on tuossa 5, ja sitten mulla on 4 laatikkoa päällä. Tämä saldo on näin. Tällaisia pieniä niksejä, mikä niinku tehostaa sitä hommaa. Ja sitten yhtä lailla näitä on, pystyy valvoa siellä QSS. Joo, kyllä. Miten sä mainitsit tuossa siitä, anteeksi, nyt on tullut pari kysymystä. Hyvä. Eli jos mä vaan luen kysymykseen vastaat, niin kaikki kuulee sen myös tässä esityksen aikana. Ja Vesa on kysynyt sellaista, että paljonko aikaa noin suunnilleen tuon esimerkkivaraston päivittäminen vei? Aika hyvä. Joo, kyllä siinä puhutaan sitten jo ihan kuukausista. Joo. Sehän on nyt ihan kiinni siitä, että kuinka nopeasti me päästään eroon siitä kaikesta turhasta. Joo. Se on se niin kuin kovin homma siinä. Että miten me pystytään luopumaan, mihin me saadaan ne tavarat, mitkä sinne ei kuulu, miten me päästään niistä Z0:sta eroon. Kyllä. Sen jälkeen, kun me saadaan sieltä se turha pihalle, sitten meillä on tilaa toivottavasti ja todennäköisesti, tai ainakin enemmän kuin lähtötilanteessa, niin saadaan ne tuotteet oikeille paikoille. Kyllä. Sitten tämmöiset aluemerkinnät, niiden teippaukset, maalaukset, muut, ne pitää ensin miettiä tiimin kanssa. Niitä ei kannata lähteä yksin sinne vaan joku viikonloppuilta piirtelemään, vaan miettiä, mikä on se tilanne, mitä tämä halutaan tehdä. Ja sitten parissa kolmessa viikonlopussa tai illassa niin yhdessä tiimin kanssa teipataan, maalataan ne alueet, sijoitetaan ne paikat. Mutta sitten se kokonaismuutos, että sitten tuotteet asettuu ja näin ottokertojen mukaan ihan luonnostaankin sen takia, että tuotteet kuluu ja vähenee ja menee tyhjät, niin kyllä se muutama kuukausi kannattaa siihen varmaan. Joo, kyllä. Mutta eikö se ollut niin, että toi työ, mikä alkoi siellä sun entisessä työpaikassa, tuo varastokuva, mikä oli siellä, niin eikö se ollut näin, että te aloititte tällaisella freestarilla, just missä käytiin sen data-analyysin kautta ja päästiin kiinni näihin tuotteiden ottokertoihin ja kaikkeen siihen niin kuin volyymiin, mitä siellä tapahtuu siellä varastossa. Ottoiko se siinä niin kuin eteenpäin pääsyssä, että saa kerralla niin kuin otteen siitä? Joo, kyllä se on tosiaan niin kuin ihan melkein välttämätön homma, että sen saat faktuaalisesti näet, että mikä se tilanne on. Joo, kyllä. Ja tähän voisi vielä semmoisen heito heittää, että jos on yhtenä asianahan tässä webinaarissa oli muutto. Jos meillä on niin hyvä tieto, päästään muuttaan, vaikka lyömään pieniä varastoja yhteen, niin silloinhan me siinä samalla niin kuin muutossa yleensäkin tehdään perussiivo, että me saadaan karistettua se ylimääräinen. Voidaan tehdä niin kuin nopeimmillaan 10 viikossa ottaa se uusi varasto käyttöön, saada sinne BEMSi niin kuin ajettua sisään, mallinnettua se kaikki sinne ja sijoitettua tuotteet heti niille parhaille paikoille. Se on vähän se, että jos me koitetaan korjata hirveästi vanhaa, joka on tavallaan jo lähtökohtaisesti liian pieni, menee paljon aikaa. Jos meillä on se mahdollisuus, saadaan lyötyä niin uuteen selkeäseen tilaan se homma ja muuttuu paljon nopeammin. Joo, eli VMS-järjestelmäkin oli käytössä 10 viikossa mahdollista ottaa. Se on mahdollista ottaa ihan siinä. Riippuu totta kai integraatioista ja muista tällaisista, mutta tavallaan siinä tämä perusjärjestelmä, niin se on nopea homma. Joo. Heti sen 10 viikon jälkeen lähtee sitten jo säästöt rokkaamaan. Joo, no niin, samalla hetkellä, kyllä. Itse asiassa sitten olikin, Ilmolla oli seuraava kysymys, mutta hän itse asiassa kysyikin, että kuinka pitkään muutoksen läpivienti kesti fysiolainilla. Niin onko sinulla näihin arvoihin vielä jotain kerrottavaa itse tässä? Meillä meni silloin siihen semmoinen 3-4 kuukautta sen takia, että me oltiin nimenomaan niin vähän niitä vanhoja varastoja loukussa vielä, ja sitten se kesti aikaa, että sinne nämä laajennukset ja uudet varastoalueet valmistuivat. Niin, enemmän se oli nimenomaan se rakennuksen valmistumisaikataulu, mikä siinä rajoitti, että kuten sanoin, että päästään uuteen tilaan, niin silloinhan mallinnus tehdään sinne hetkessä, ja sitten se on taas teippaus ja maalaus, se onkin siitä, kuinka nopeasti saatte kaikki alueet niin maalattua, teipattua, sijoitettua sinne, luotua tämän kuusasjärjestelmän, minkä se melkein niin tarvii, että se homma rokkaa, ajettua sen sinne porukalle sisään ja mahdollisesti vielä niin otettua siihen sen kannustinjärjestelmän mukaan. Niin. Joo. Mutta se oli muutama kuukausi fysiolainissa. Se johtui monesta asiasta tosiaan, ja yksi oli se rakennuksen valmistumisaikataulu. Joo. Sen verran vielä eilen puhuttiin tästä Linkuusasta myös ja siitä, että miten se vaikutti niin kun sitä työtä tekevien henkilöiden ajattelu ja mindsetteja, että miten sitä työtä tehdään. Niin se voisi olla hyvä kertoa vielä tässä, jos täällä on sellaisia kuulijoita, jotka eilen ei ollut. Joo, eli silloin sellainen merkitys, että tavallaan se vanha normaali, mihin on totuttu, että kaikki on sekaisin, mä väistelen ja tämä vaan kuuluu tähän hommaan, niin se lähtee niin pestään pois sieltä päästä. Sitten se pää alkaa hylkiä semmoista epäjärjestystä. Ja siitä tulee niin kuin uusi normaali siitä siististä varastosta, kyllä, mukavasta, valoisasta, avarasta, toputtomasta, siististä, turvallisesta työympäristöstä. Joo. Se on se uusi normaali. Ja kun se on uusi normaali, saa haluta sitä. Joo. Sua ahdistaa sitten, jos siellä rupeaa olemaan roskia väärässä paikassa tai tuotteita, jotka siellä, missä pitäisi. Tai jollain tavalla muuta mokataan se homma. Eli pikkuhiljaa se rakentuu sinne ajattelun sisään tämä uusi tapa toimia ja
sitä ruvetaan melkein sitä vaatimaan. Joo, ja kyllähän noista kuvistakin näkee, että onhan tuo niin kuin jo työylpeyttä, että se on ton näköiseen varastoon töihin. Versus kyllä. Se, että missä on kaikki vähän siellä. Sitä operaattorit esittelee ihan niin kuin rintarottingilla, että hei, me ollaan täällä töissä, me pidetään tämä tämän näköisen. Niin, kyllä. Joo, toi on laadun tai myös. Hyvä. Nyt ei enempiä kysymyksiä tullut, ja niin mennään eteenpäin tässä. Ja tosiaan nyt näettekin siinä tämän meidän webinaarisarjan sisällön. Nyt on kaksi keltaista osaa siinä, eli kaksi osaa on käyty läpi. Ja ensi viikolla sitten tiistaina ja keskiviikkona jatkuu samalla lailla 8.15, niin kuin tälläkin viikolla. Ja tiistaina me aloitetaan tuolla sisälogistiikan tehoteuroina. Se on varmasti mielenkiintoinen sisältö, sieltä päästään rahan kiinni. Nyt päästään nimenomaan siihen itseensä kiinni, että mitä tämä kaikki oikeasti maksaa. Kyllä, kyllä. Jos toimitaan täysin epäoptimaalisesti, niin kuinka paljon siinä hakataan euroja? Joo. Euroja siihen hommaan. Tuossa käydään se hyvin tarkasti läpi. Joo, eli tämä pitäisi kiinnostaa toimitusjohtajia, talousjohtajia, varastopäälliköitä, logistiikkajohtajia. No mielellään kaikki. Mielellään kaikki. Kyllä, kyllä, kyllä. Ja sitten tosiaan keskiviikkona on vielä myös hyvin mielenkiintoinen, eli oikeastaan semmoinen jatkuva puheenaihekin, eli mitä sillä saavutetaan, kun se VMS-järjestelmä, tuodaan aito varastohallintajärjestelmä sinne ERPin avuksi. Eli ei ajeta vaan ERPillä sitä varastoa, vaan nimenomaan tuodaan nämä kaikki optimointi- ja automaatiotavat ja muut hyvät tavat, mitä tässäkin webinaarin aikana käytiin läpi. Niin se on varmasti hyvin mielenkiintoinen myös. Joo, kyllä. Ja tosiaan ensi viikon näissä webinaareissa, niin Antti lisäksi on Janne Viinikkala sitten myös puhumassa ja tuomassa niitä kokemuksia siellä teille kuulijoille. Mutta hyvä. Sitten tuossa webinaarin aikana nyt tässä, niin puhuttiinkin tästä, että miten työ aloitetaan. Ja muutama kerran mainitsin, että Freestari, asiantuntijatyö, mikä teillekin oli Physiolinella se aloitustyö, mitä monen asiakkaan kanssa keväälläkin käydään läpi. Ja me ollaan nyt tähän sisältöön niin tuotu tähän webinaariviikoille voimaan tämmöinen webinaariviikon kampanja. Eli nyt hyvin usein siellä varastoissa, mitä mä itse huomaan, niin siellä pohditaan myös tätä, että olisiko niistä automaateista jotain hyötyä ja miten monta niitä pitäisi olla ja miten ne voisi auttaa ja sopiiko meidän tuotteet niihin ja kaikkea tätä. Niin nyt me ollaan tehty niin, että tähän huippuvarasto Pre-Studyin, mikä sisältö on kaiken aikaisemman, mistä Antin kanssa puhuttiin, niin sen saa nyt lisää automaatioselvityspäivällä, jossa käydään nyt tämä mahdollisuus läpi. Ja sen lisäksi sitten siinä, niin kuin onkin listattu, niin se tuo kaikki ne tietysti hukat esille ja katsotaan, mikä se nykytekeminen siellä on. Mutta toi on myös ollut aika hieno juttu toi benchmark, että mehän ollaan tehty näitä töitä yli 250 varastoon Suomessa. Ja niiden kautta kaikki tämä kokemus on nyt ammennettavissa sitten ja tuodaan niitä parhaita käytäntöjä, parhaita tapoja tehdä sitä työtä. Ne voi olla pieniäkin asioita. Kyllä, meillä on tosiaan hyvin moneen varastoympäristöön niin vertailukohta, että joo. Miten tämän tyyppinen tuote tai tämän tyyppinen varasto, niin kuin, mihin tehokkuuslukuun siellä pitää päästä. Joo, kyllä. Ja ei puhuta, että pitäisi päästä, vaan pitää päästä. Joo, ja silloin me ollaan valmiita siinä auttamaan, että nostetaan se homma sieltä selviytymästä siihen huipputasolle ja sillä levellä, mihin se toiminta kuuluu. Joo, kyllä. Ja tosiaan kampanjahintana nyt 2890 euroa ja normaali hinta näkyy siinä suluissa. Ja ollaan tehty tämä nyt niin helpoksi, että jos tämmöinen alkoi kiinnostamaan ja olette siinä tilanteessa, että haluatte miettiä, milloin tämän Pre-Studyn tekisi tai ruvetaan vaikka vielä tässä keväällä tekemään, niin siinä on mun yhteystiedot, sähköpostit ja puhelinnumero, niin niistä voi sen suoraan keskustelun sitten aloittaa. Hyvä. Mitä sä luulet, Antti? Meillä näyttää kohta tulevan sovittu webinaariaika päätökseen. Niin ollaanko me valmiita lopettelemaan ja kiittämään katsojia? Kyllä. Kiitos kaikille ja toivottavasti nähdään taas ensi viikon eurojen parissa, niin siellä mennään vielä astetta isommalle alueelle. Mitä tämä kaikki maksaa? Niin ja miten paljon siinä voi säästää? Niin, joo, kyllä. Mutta hyvä, hei, kiitoksia munkin puolesta ja ei muuta kuin ensi viikkoon. Moi. Morjens.